Nyt tutustutaan Wasbergiin ja Mugreniin, joita käytetään loivapiirteisissä maastoissa. Wasberg-tekniikkaa eli vassua käytetään tasaisella maalla sekä loivissa ylämäissä. Ideana tekniikassa on se, että jokaiselle potkulle tulee työntö. Sauvat tuodaan kunnolla eteen, jotta saadaan otettua tehokkaasti vauhtia. Mugren eli molle on paras luisteluhiidon tekniikka tasamaalla sekä hieman kovempaa vauhtia hiihtäessä. Se muistuttaa hieman ylämäkihiihtotekniikkaa kuokkaa, mutta suurin ero on ajoituksessa. Sauvoilla työntö ajoittuu vaan toiselle potkulle, eli sukselle. Ja liukuva suksi tulee maahan vasta kun työntö on hieman edennyt. Tämä hiihtotekniikka soveltuu erinomaisesti esimerkiksi jäällä hiihtämiseen. Ei muuta kuin hyviä treenejä!